Hyvää päivää katsojat, Gamer tässä näin, ja tässä videossa mä kerron teille 5 syytä, miksi mun mielestä Advanced Warfare oli epäonnistunut peli. Painotan siis, että tää on vaan mun mielipide ja pelissä on myös hyviä puolia, mutta niin kuin mun kanavalla on näkynyt, ei tästä pelistä ole tullut hirveästi videoita. Mutta ei muuta kuin lista käyntiin. Ensimmäinen syy, minkä takia tää peli oli mun mielestä huono, on Exhumed. Se oli alkuun ihan hauska, kun pystyi hyppiä ja pomppia vaikka minne, mutta sen hallitseminen on lopulta erittäin hankalaa ja lopulta kaikki vaan törmätessä viholliseen rämpää hyppyä, joka on mun mielestä vähän tyhmää ja sairaan ärsyttävää. Myös se, ettei koskaan tiedä mistä vastustaja voi tulla, kun se voi vaikka käytännössä lennellä vaikka minne, vie musta koko idean esimerkiksi Search and Destroy pelimuodossa. Toisena syynä mä pidän pelin killstreakkejä. Pelissä on hirveästi sisällätaistelumappeja, joihin puolet killstreakeistä ei edes pääse. Systeemäkin tullessa oma joukkue myös vähän häiriintyy sen käynnistämisestä, joka on mun mielestä aivan älytöntä. Vikoissa kahdessa killstreakissa, Warbeardissa ja Paladinissa toinen pelaaja voi tulla mukaan ampumaan tai spottaamaan lentoaluksia, joka on mun mielestä aivan älyttömän tyhmää, koska sä et oo ansannut itse sitä killstreakkiä, niin minkä takia sun pitäisi hyppää jonkun toisen killstreakkiin mukaan. Ja myös se, että jos joukkueessa on 6-5 pelaajaa ja sitten kaksi hyppää yhtäkkiä yhteen lentoalukseen, niin 3-4 pelaajaa on enää kentällä, joka on vähän tyhmää mun mielestä. Kolmantena syynä pelin huonoiteen pidän sekundaariaseita. Siis herranjestas kuinka huonoja aseita ne on verrattuna primariaseisiin, etenkin ensimmäinen ja toinen sekundaariase. Ekalla pistolissa et pärjää ees afkaavaa pelaajaa vastaan. Neljäs syy, joka mua varmaan eniten ärsyttää, on mapilla viholliselle paljastuminen, kun käyttää exo-boosteja. Niin kuin näette, kun käyttää exo-liikkumista, niin karttaan tulee tommonen rinkula, että missä liikut. Tietty sen voi toki estää exo-abilityä käyttämällä, mutta mun mielestä olisi sama asia kuin jos vaikka Call of Duty Black Ops 2 sprinttaa, niin näkyy kartassa viholliselle. Exo-liikkumisesta tulee jo valmiiksi hirveän kova ääni, niin pitääkö niitä kartassakin vielä sitten näyttää, etenkin kun suuri osa pelin ideaa ja liikkumista on juuri tämmönen pomppiminen ja slaidaaminen. Viides syy, mikä pilaa mun mielestä tämän pelin, on exo-abilityjen täyttyminen vain ja ainoastaan silloin, kun sä kuolet. Sinänsä se on hyvä, ettei porukka kämppää näkymättömänä jossain koko peliä, mutta on se nyt vähän älytöntä, että vain ja ainoastaan kuolemalla sä voit täyttää ne sun exo-abilityt. Mä olin myös vähän yllättynyt, ettei semmoista killstreakia esimerkiksi ollut, joka olisi täyttänyt nämä exo-abilityt. Tässä oli siis 5 syytä, miksi mun mielestä Call of Duty Advanced Warfare on huono peli. Kertokaa kommenteissa, ootteko mun kanssa samaa vai eri mieltä, ja jos unohdin mainita jotain seikkoja listassani. Muistakaa seurata mua sosiaalisissa medioissa, me näemme seuraavassa videossa, se on moro!